maalille, mutta siinä ei kuitenkaan Tyrväinen pysty kiekkoa maaliin pistämään. Vasemmalta puolelta tulee Lukko vastahyökkäys, tämä on tilanne on paitsio. Ja näin niitataan keskialueella. Jonne Virtanen hakee Juhani Tyrväisen. Ja älkää nyt hyvänen aika menkö väliin, antaa poikien tapella. No linjatuomaristo on siellä kärkkäänä, mutta Virtasella on näyttöhaluja. Ja näin Jonne Virtanen yrittää nyt siellä pieksää vielä Juhani Tyrväisestä ilmoja pihalle, mutta katsotaan nyt sitten tilanne, mikä kiinnostaa meitä tietysti totta kai. Eli kunhan nyt ei Lukon pelaajalle käynyt pahemmin, nyt näyttää siltä, että pelkästään perinteinen ilmat pihalle tilanne, eli mies nousee itse sieltä jäästään, ja tämähän nyt tietysti kun Virtanen lähtee Tyrväistä noutamaan, niin merkkaa nyt sitten ainakin Virtasen ulos, ja katsotaan nyt sitten Tyrväisellä on asiaa. Kyllä molemmat taidetaan komentaa päätyovista ulos, kyllä näin on. Ja vielä on Virtasella asiaa, mies ei malta millään lähteä nyt sinne pukukopin puolelle, eli näin tässä nähtiin sitä tunnetta ja sitä nokkapokkaa, mitä nyt on tässä koko toisen erän ajan ollut ilmassa. Ja ei niin yllättävä taistelupari, eli sieltä löytyy Jonne Virtanen ja Juhani Tyrväinen.